Nuo kaupungit eivät ole Skandinaviassa, vaan Suomessa. Vadelma. Oletko varma, että meillä on tarpeeksi rahaa? Tämä paikka on melko kallis. Tämä kännykkä on suosittu Suomessa. Koko suo on oranssi. Tämä paikka on liian kallis. Tämä suo on Suomessa. Miksi tuo meemi on niin suosittu? On niin suosittu. Kaupunki, kaupungit. Vadelma on makea marja.